Tervetuloa katsomaan tätä 360 ominaisuudella varustettua videota. 360 ominaisuuden toimiminen mobiililaitteella voi vaatia uusimman version YouTube-sovelluksesta. Voit liikutella kuvaa videon aikana ja pysäyttää kuvan, jos haluat katsoa jotain kohtaa tarkemmin. Kuvan liikuttaminen onnistuu siirtelemällä kuvaa kosketusnäytön tai hiiren avulla, riippuen katsotko videota mobiililaitteella vai tietokoneella. Kohteen sinulle esittelee kiinteistövälittäjä Tuomas Kukko. Miellyttäviä 360-asteisia katseluhetkiä. Terve, minä olen kiinteistövälittäjä Tuomas Kukko. Tänään tutustutaan avaraan, valosaan, parvekkeelliseen kaksioon Helsingin Myllypurosta osoitteesta Yläkiventie 3. Tämä asunto sijaitsee ihan muutaman minuutin kävelymatkan päästä niin metroasemasta, ostoskeskuksesta kuin sitten tuosta Metropolian ammattikorkeakoulusta. Pidemmistä puhetta, niin eiköhän lähdetä katselemaan itse asuntoa. Eli tässä tosiaan tämä eteinen olohuone sekä sitten avokeittiö on kaikki tällaista yhtenäistä tilaa. Tästä on otettu kaikki ylimääräiset seinät pois. Keittiössä on laadukkaat kodin koneet sekä sitten täällä on sekä kaasuliesi että induktioliesi, eli ruoanlaittajalla on sitten valinnanvaraa, mitä haluaa kuumentaa soppansa. Sitten täältä päästään olohuoneesta niin tänne makuuhuoneeseen. Tää on aika hyvän kokoinen. Tänne mahtuu tarvittaessa vähän isompikin peti. Sekä sitten täällä on runsaasti tätä kaappitilaa. Asunnolle kuuluu lisäksi myös hirtaan varasto tuolta kellarista sekä sitten semmonen hieno viinikellari. Sitten täältä löytyy tää lasitettu parveke. Tää on suunnattu tonne yhtiön sisäpihan suuntaan. Tuolta löytyy myös yhtiön tommonen grillauspaikka sekä sitten lasten leikkipaikka ja hyvin tilaa polkupyöriä säilytystä varten. Ja täältä päästään sitten vielä tuon eteisen yhteydestä niin tonne kylpyhuoneeseen. Kylpyhuone on myös remontoitu. Täällä on lattia lämmitys sekä sitten niin kuin näkyy niin tilaa vaikka tollaselle pyykkitornille. Mutta asunto oli tämmönen. Mikäli kiinnostuit asunnosta, niin on muun yhteydessä. Minä olen kiinteistövälittäjä Tuomas Kukko. Nähdään näytöllä. Tulisiko tästä sinun uusi kotisi? Tämänkin kohteen myynnistä vastaa Tuomas Kukko. Lisätietoja tai oman yksityisesittelyn saat ottamalla yhteyttä. Nähdään näytöllä.